Tere Irungastis, siin poole täna me mängime SimCityt. See on mäng, mis tuli 2013 aastat välja. Selle on multiplayer. Originiga seda on siin üleval näidatud. Ja frame per second võib alla minna, sellepärast mul pole see kõige paremini üles seotud. Okei, ma vahetasin server Europeast kolmele, et äkki siin on rohkem, sellepärast seal oli mingit veidud ja seal ei olnud eriti midagi. Oh shit. Me siia äkki. Nyt on problem. Mun koolitöötki olis napanu. Ja vaatakke, mille mä oon vajunut. Liiga paljon metsää. Läris. Kyllinen se tee on. Entäs se liinoin? Valmis tehdä, aga nii. Olen kõige väiksem praegu. Jääb kena välja. Nyt mis meil vaja on, on... Anna maha... Inimestele maad. Aga kuidas tuulega lugu on? Kus tuulega on? Ilma. Aga tuul liigub sinna poe, nii et me tahame panna tööstused siia ääre peale. Ja inimesed olid siin halb pool. Tõepärast tööstused tekitavad hästi palju mõõdiseid kaase. Mis on halb inimestele. Kustame. Väga teeme neid lihtsalt asja sellised. Ma ei ole mõttu. Ma pean elektri tegema ka. Teab, et paneme inimesed maha. Varsti hakkavad nüüd elektrit nõudmada. Nüüd ma panen, ma tahan tuulemasinaid. See hästi ikkumad kui muud. Ja sinna taha olla. Holy shit. Ja viimike natu põduskan. Nüüd nagu siia maha välja. Nyt on meille elekter vajalik. Ja veetorn. Hakka töötlema, no. Tää on vee... Mis on veekaart? Ma tean, ärge mõnisega sa mõtid. Ärge tööle esiteks. Kus vee on? Siin vääres on just hea koht vee kumb maha panna. Siin on see. Ole, ehitame seda niimoodi. Kõik läheb vee kiirata. Näeme siin, sest seal on kõige siin on vee kus. Pumpa nii pumpa. Just me peame tegema selle väljavoolamiskohaga. Nii elekter tuleb. Elekter tuleb. Vesi tuleb. Nii me peame ainult sellest solgist lähti saama. Astega prügiga tuleb. Trikk on see, et vaata, meil on ju tuul. See tuul viib need kõik haisud kaasa. Meil on vaata näiteks siia äärde tehtud, siis see tuul viib selle haisu minema selle näiteks, kui me teeksime siia alla. Siis see viib kõik inimestel peale ja nad siia alla. Nii.
videos välillä. Tää on tonne. Sitä minä olen sit kohta, mä tehdään heitä vielä. Ghost on hiring. Ja nyt on näkyy kynnelle, kun... Niin mun sitten kiti sitten. Okei, okay. Me pidän panemaan työkohtia nyt, ihmiset haluavat työt saada. Tikinko siinä oli nää yksi kohti siihen? Mitä tuli? Mitä paljon jos se tuli sinne? Mä en tehdä sitä kohti tekemään. Jos jotain haluaa tehdä, se tuli jotain suurempi. Tehdä sitä kohti sisään. Niin... Jos mä tehdä sen pressin, saatteko ne tehi... Tehdä sitten tehdäkseen. Siis näet saavat sinne työt ja siis näet vielä härää. Mitä sattuu? Radishaptu! Winish Fenso! Oh, TEDx Emperor Chuck! Mit excellent kua oslam! Ipo bo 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 shay! Nuchas pavim ne pro ke he! Minun ronkikkaa, missäkin pannut tähällä. Ronki takaa meillä tuleeks väkä paljon sisään. Saaks minkä isä kekki puhaa mitään. Ja pitää olla töillä. Arvoin, että se tästä tuli 5 vartaisiin. Vähän takia tehdä se toisaalla. Eikä taas tossa välillä olis pesiskin tuuli ikään näillä. Mä arvoin, että mä oon testaan. Maksan. Kyllä olet vähän maksamaan. Vaikka mä tulen pahamaan. Kyllä olet sillä tavalla, että nyt tehdään. Mä tiedän mitä mä tämän tehdään. Mitä ansin shoppamisalaa tehdään. Mutkin tulevat kojuun noita työt. Siis tulevat näitä shoppamisalaista työtä. Ja siis ne moussu. Kimaavat työtä. Ja virvailla mä tähän tonne neisintään. Relelemaan ja... Perästi hittan noja juurteveen. No tahaakaan. Niin. Mulla on plaani hittää tää kasinoon. Ja perästi ennen kuin mä hittisin kaks kasinoa, mä sain hullut pahviissa. Mulla vaatte, että siis se tulee konni kertaa. Kun mä tain täältä katsotaan, että minä näin lukuita käyn kekkoon. Vipeltit ja...